show you off in Lambos out on Collins. I be meikäläisen nimi on Jon Eloks ja tervetuloa uuden videon pari. Tämä video aiheena on perjantai spesiaalipäivä. Perjantai 13. päivä. Joo. Mulla on ollut epäonne matkassa tänään. No, mä kuvasin kyllä 3 tai 4 videoa tuossa aiemmin, mutta mä olen mennyt vahingossa poistamaan kyseiset videot, jotka oli tänään tarkoitus tulla YouTubeen. Mutta eikös sitten käynyt niin, että minä vahingossa poistan ne. Ja sitten toinen epäonni vielä, että kesken laululiven Lauri Tähkän Pitkä pellon biisin jälkeen mikrofonista loppuu patterit. No onnes, mun ei tarvi käydä niinku ostamassa uusia pattereita, kun mulla on tänne. Ja tänään on tarkoitus käydä varma ehkä kävelyllä, jos ei illasta enää sata. Äiti osti ton mulle, koska hän ei halumalla ostaa mitään pattereita, niin toi ikään. Ja tänään ostin 8 uutta peliä. Ne on sellaiset kuin Insurgency Sandstorm, The Hunter, Call of the Field, Batman Redrun, Arkham Asylum, Stray, Batman Redrun, Arkham City, Rauman Legends, Mafia 2, Metro Exodus, joo. Ja täytyy käydä vessassa. Joo. Ottakas pikku hetki. Varsinainen perjantai-päivä. Joo. Ja nyt ilmoitetaan kauheasti, että mulla on päivitys puhelimessa ja pleikkarissa. Et. Mihin aikaa live alkaa YouTubeissa tänään? Pitäisikös muuttaa toi aikataulu? Tai sit aivan sama. En mä mene noin aikataulun mukaan. Voi mä mene niin sitten, en minä tiedä. Niin mä osaan. Mitä mä teen?
Onko noilla kiusaajilla ihan kaikki hyvin, kun pitää koko ajan kiusata mua? Ja yksi väittää, hänen nimensä on Joonas, justio. Ja nyt se väittää, että mulla on lukihäiriö ja... Siinä on helppo huudella, kun ei tiedä asioista mitään. No, ei noista jonneista kannata välittää. Anna niitä vaan rauhassa pääalkoon chatissa ja tiedä, että niihin ei kannata vastata ollenkaan. Et... Joo, koitas paljon siihen päivä, että toi MV2 Let's Play alkaa. No. En minä tiedä aivan sama. Nyt on sitten uusi koronamuotokin tänne levinnyt, voi. Tai sit se on vaan feikki, mut en minä tiedä. Mun piti tänään siivota mun huone, mut en mä sitten jaksanutko siivota. Joo, sellainen perjantai-päivä sitten, kun olen poistanut vahingossa videot. Ja sitten, no. Mulla on taas ja kauhean jäätävän hiki. Ei mua enää kiinnosta vastata mihinkään chattiin enää. Ei edes TikTokiin. Sitten vaan kysytään, että mitä järjellä livettä, jos ei vastannut
miettis ennen kuin mitä kommentoi. Hei, katsotaas mitä laitilla sää näyttää. Mitä mä teen? Tabletissa on 48% akkua. Laitetaan tähän puhelimen lataukseen. Tai puhelimen laturi hetkeksi. Ja toi. Ai niin, mun piti katsoa se laitilan sää. Eli mä voisin periaatteessa mennä 8 kävelylle. Joo. Ja sitten yöllä taas 100 tämän mukaan. Ja se 100kin on aika paljon koko yö. Ja koko päivän. Sitten se rauhoittuu iltaan mennessä ja sitten tuleekin 2-3 aikaa lumisadetta ja 4 aikaa lumi- ja vesisade. Elikkä sunnuntaina tulee lumia vesisateja. Loppuviikosta tuleekin lunta. Näin hetkisen tieton mukaan. Täältä en usko, Peppo täytti 18-vuotiaana ennen kuin siitä tuli rahasampo. Käsittämättöin rahasampo 77. Nois. Voi voi, kun panssarilla se on vähän hajonnut. Rip.
Toivottavasti päästäis kesällä Vestoriille taas. Onneksi noista kiusaajista ei kannata välittää neuvoa jostain. En mä tiedä, miksi ne haluu kiusata mua, mutta aivan sama. En jaksa välittää. Kiusatko, jos kiusatko, mutta mua ei vitsiäkään kiinnosta. Mutta joo. Se on sitten varmaan. Näkemiä, hyvää perjantai 13. päivä. Joo, se on moro. Jontoloks, kiittäjät, kuittajat, kumartaa. Kiitos kun katsoit, miten on. Nähdään seuraavalla videolla. Tilaa kanava. Joo. Sommaro. Ja hyvää alkanut nauta vuotta kaikille.